3. Mene jo, mene jo. Olei. No niin, täällä Finn PvP ja Jonen 0-0. Lisää Minecraftia. Jep, lisää Minecraftia. Ei. 2 akkauttia. Niin Jonella on 2 identiteettiä. No, mä kutsun itseäni Jonella nollaksi ennemmin. Niin. Ja miksi mun freemit on näin alla? Okei, se saattaa siitä johtua, että mulla on uutorentti. Mutta hei. Ei mulla uutorenttia. Hei. Pitäskö meidän kato, sä suunnittelit, me puhuttiin siitä talosta. Niin ajattelitko sä, että missä sä oot? Niin? Ajattelitko sä, että tänne tulis ovi, aukko tai sellainen? Missä meidät? Ovi tulee tänne. Joo, no mikä alue tää on, kun tässä ei ole seinä ja tässä on vaan tälleen tää lattia. Ikkuna. Aa, tähän tulee se kupoli juttu vai? Joo, ja toiselle puolelle tulee sama juttu, mä leikkaan noin, leikkaan. Siis tähän tulee vai? Mä vedän nää irti täältä. Niin. Mä en varma miltä tää tulee sitten joskus näyttää. Ei se haittaa, me voidaan aina korjailla jos ei oo tyytyväinen tulos tai sitten... Tiedätkö mitä tehdään tällä maailmalla, jos tää jatkuu kauankin, niin rakennellaan paljon. Eiks niin? Joo. Mut onks sulla jotain materiaalipuutetta? Ja mun FPS-kuvaus loppu. Mun kuvaus loppu, mä olin vaan koko ruudun. Eiku, loppuko? Ei tää nyt loppu, se vaan FPS katoo näkyvistä, kun tulee koko ruudun. Mulla on sama juttu, mä en tiedä rekordaako se silloin. Se voi olla, se ei rekordaa. Niin, se on pelottavaa. Niin jo. Niin no ihan sama, mulla on kumminkin punaisena vielä, niin kaikki hyvin. Mut joo, niin puuttuuko se tätä materiaalia vai onko se, pystyykö se ihan vaan ruveta jatkaa rakentamista? Netherbrickkejä paljon lisää tarvitaan tää näin. Mutta meillähän on netherräkkiä. Mä nyt teen meidän talon oven, kun meiltä näyttää siltä, että puuttuu semmonen. Sä tarvit 2 oven. Se on ihan totta. Mut, ai niin, tuplaovi. Sitä ennen mä järkkään chestejä vähän. Tai siis puran mun tavaroita chesteihin. Mut oikeesti pidetään tää yksi ylächesti silleen, tiedätkö, et kaikki on järkässä täällä. Tai siis silleen, että tänne ei heitä mitään roskaa käykö. Ai niin. Niinku oikeesti ei mitään. Täällä on joku bovi ja pari waterbukettia, niin ei sellaisia. No goble on eri asia. Mut kaikki diamond toolit ja tällaiset. Mä laitoin sun timanttilapion sinne, koska mun tarvii saada tilaa, että mä saan dumpattua. Sitten ne 2 muuta chestiä, mitkä täällä on, niin sinne voi vaan dumppaa kaikkea mitä haluaa. Mun puolesta ainakin. Jos on jotain eri sanottavaa, niin mä voin kyllä lopettaa senkin. Mulla on ollut toi sänky muin koko tämän peliaamisen aikana, niin mä pidän sen vielä täällä. Oikeesti? varmaan näin. Sä oot sairas. Hei, jos sä oot lähes Netheriin muuten, niin otta tältä Flint and Steel varmuudeksi. Mä en tiedä, ootko se menossa. No. En mä varmaan ihan heti oo menossa, mutta... We still have a problem. En mä tiedä. Mä pistän vähän noit kokoamaan. Oho. Se on vika. Kuka? En mä tiedä. Täältä kuuluu vähän taustaa, niin ei se mitään haittaa. Oh damn. Mitä? No kun mulla on täällä 3 purnasee. Ja sit mun piti laittaa johonkin kultaa ja johonkin ironiin, niin mulla oli kaikki saa ironiin valmiin. Ei se mitään. Nyt kaikki on kunnossa. Mulla on täällä
se on. I hear a spider. I don't like that. Onko se vit... Onkohan se rage? Shit! Mitä hittoa? Hei, onks nyt yö? Tuolla on creeperi. Hei, täällä on niinku yö. Eihän nyt yö. No miksi täällä on moppeja, hei? Täällä on zombeja ja... Mutta heillä. Mitä ihmettä? Tää on niinku täällä olisi joku sakeli modi päällä, joku invasion modi, että kaikki mobit vaan hereillä. Niinku Daisy tai... En tiedä kans mitä mä selitin, mutta mitä hittoa? Zombit ei palaa ja... No ei, tietenkään kun täällä saa sataa. Onks sulla Optifine päällä? Mikäs se on? Onks nyt yö? Näkyykö sulla valot yönä? Oikeestaan täällä on aika pimeetä. On nytten yö. Mutta meidän pitäisi ehkä jotain valaistusta tänne kylää. Mä en tiedä. Mutta täällä on creeperi. Mm. Tai oli, joo. On täällä yö vissi. Juu. Ainakin kun mä oon täällä aavikolla, niin täällä on aika pimeetä. Ei vaan näyttänyt niin pimeältä äsken. Äsken kaikki oli ihan valosaa, se oli niin. Pelottava. Mä olin sillain, mitä. Huomenta päivää aasi. Mitä? Hui saakeli! Hui! Ihan viereen, tuntui siltä, että ihan viereen tippu ukkone. Toi kuului läheltä. Välähtikö sulla valot maassa? Kyllä mä tiedän oikein. Mulla välähti nimittäin. Mä en tiedä, pitäis kai tulla tulipalo siitä salamasta, et en mä sit tiedä kuinka lähelle se osumaan. No vittu. Joo, kyllä siitä tulipalo pitäis tulla. Joo, no ei sit kai osunut kovin lähellä. No hyi saakeli, mä tykkään noista sukkosista, ne pilaa mun metsästyksen täällä. Mä haluun tosin nähdä sellasen. Hyi, hei, nyt se ukkoi sitä koko ajan, kuuleksä? Mitä? Tää on joku ender... Täällä palaa, se iskuu vittujen, mettä palaa. What? Hei, täällä sytty mettä. Hei, täällä sytty mettä palaa, mut ammu heti, kun täällä kuulemma sataa. Kuulemma sataa, niin joo. Pois. No niin, toi puu sytty palaa. Täällä, nyt ukkoi sitä niin paljon. Että vois kuvitella, että joku bossi tulee kohta ja tappaa me. Joku mysteerinen salamabossi. Mulla on täällä little problems, eikä mulla on nuolia. Paska et räjähdä! Ai niin, täällä on kaikki kotona. No ei se että. Niin perfeli. Lä, hauskaa on bossi tulee paska kaikki. Tulee Ender Dragon ja Griefa. Mä haen vähän nuolella. Hä? En mä tiedä. Okei, siis lähtee koko terassipurkuun. Mitä sä meinaat? Pahoja symmetrisyysongelmia oikeesti. Niin pahoja ongelmia, että mä en saa säädettyä. No jos sä meinaat niitä terasseja, mihin sä mennä sit sinä kupallin, niin siinä oli iso ongelma. Mut se, mä luulin, että sä huomasit sen. Mä puhun siitä, missä on ne pilarit. Ja ihan etu... Siinä oli pahoja huomaamatta. Ihan etuosa vai? Niin, ihan etu. Hitto, mutta nää on tässä samanlaiset pilarit, ne on hienon näköiset. Mä slayaan. Joo, kyllä mä pidän ne. Oh, jalan. Hei, nyt mä näin ukkosen. Häh? Mitä sanoit? Haluatko mitä halli? Halpa halli. Hei, nyt mä näin, kun ukkonen löi. Cool. Hei, tää on liian mahtava. Mä tykkään mäkin näin taas. Okay. Mä en tykkään niitä äänistä hirveesti. Hitto, kun täällä sataa ja lakaa. Hei, oikeesti. Sun pitäis syyttää itseäsi asioista. Esimerkiksi en... mistä. No. Mä kuulen askeleet, mä oon sillain. Hei Vaddava, kato tätä, käänny ympäri, se on creeperi. Mä olen creeperi. Ei se ihan Vaddava ollu, meinas räjäyttää ne pilarit. Mikähän niitten toi se blast radius, tai se... Kyllä ne varmaan kestää aika hyvin.
Mä oon sellai. Moi vaddava. Ui saatana. Voi hitto, täällä on mobeja mun ympärillä ja muuja sitä Enderman. Moppeja. Joo, joka paikassa. Mä en pärjää täällä. Mitäs mun pitää saada jotain liikkumistilaa? Täällä on niinku... Perse. Die. Noin. Mutta kohta ottaa Enderpearlille ja teleporttaa pois täältä. Mä rupeen seuraavaksi varmaan enchanttaa miekkoa ja mä haluun loottingin. Ja sharpness. Sharpness V loottin 3 olisi hyvä. Se, mä siihen mä olisin tyytyväinen niinku loppuella. Siin menee rikki. Hups. Hmm. Ei sinänsä haettais niinku... Sen jälkeen vaadella poistaa maailma. Pitu noita ääniä. Siis näitä... Mitä ääniä? Endermanin ääniä, kun ne on niin saatanan kovaa. Turpakin. Mä pelaan. 4 sydäntä ja tää ja paska... PAS! 2 sydäntä. Lagaa. Jos mä kuolen, mä... Sä tiedät, että mä kuolen. Camping, oh shit. Mä löysin ihan parhaan jutun. Jos mä kuolen. jos mä kuolen, sä tiedät, että mä kuolen. Mitä? Mä oisin lopettanut pelen. Connectauksen. Mä niinku tein typerin, mä... Ei saa! Se oli lähellä. Toi oli aika pelottavaa. Ehkä sä oot, mulla on vaan tunti aikaa, niin ehkä sä oot sitten kuolematta, ettei sen tarvitse lopettaa kohdettaa. No siis jos, tässä kävi aika siistiä juttuja äsken. Kun mulla oli 2 sydäntä jäljellä, kun 3 creeperia päätti räjähtää samalla kun Enderman jahtas mua. Mä kaivoin kuopan ja menin sinne piiloon, silleen että laitoin blokin päälle. Sitten kun mä rupesin purkaan sitä, niin sieltä tuli creeperin jalas vaan. Se rupes palaa, mutta mä räjäytin sen, eikö siis löin sitä kerran miekalla, niin se kuoli onneksi. Sitten mä pääsin ulos ja leijasin kaikkia voitin. Sakarin villapaita peli. Hihihi, kutittaa. Voitit peli. Satakohan siellä vielä, kun sade on ärsyttävää lagia. Hei, jos sataa vielä, niin mennään nukkuun. Vaddeva pelaa Minecraftia. Sakarin villapaita peli. Vaddeva on Minecraft peli. Mä kerran hävisin Sakarin villapaita pelin. Kuule, jotkut mun kaverit on pelannut sitä puoli tuntia putkeen. Eikä silti voittaa. Aika sairasta se on. En siis tota... Mä hävisin, laitoin tuon halani sen toisen, vaikka tiesin, että se no. On oikein, mutta ei se ollut eka kertaa. Ei! Ei räjähtänyt mitään. Turpa kiinni. Mä tuun sinne ylös, mä en jaksa enää. Mä haluun pelaa Peacefulla, koska tää... Jaksella räjähti joku oikeesti. Mä en aio tehdä mitään. Tää paikka on niin hämärä niinku tunnelma, tässä on, tää on mukava. Sitten täällä on kaikki saatanan mobit ja lagit, mitkä pilaa tän paskalaa. Missä se crafting table? Kiitos. Mä vähän craftään. Suojaa mua. Kiitti. Mikä idea tossa on? Tossa skeleessä. No siis skele vaan haikkaa. Haluatko nähdä mitä mä tein? Mä rakennan kans. Jos mulla olisi ollut redstone torchi. Anja mulle. Se on sulla. Ei mulla. Eikö? Mennään hetken. Onha. Kusettaja. Et mene, et räjäytä sitä. Come on. Siellä on pari mobbi. Täällä ei tuu räjähtää mikään, koska mobit, creeperit. Paskalaki. Joo, mulla on 10 framea, se on... Mä uhkailen kohta. Sitten nää paskat rampu. Et räjäytä sitä TNT:tä, käykö? Sulla on aina tollanen tarve tehdä kaikkea. Come on, tuot vaan sen takaisin.
Se on meidän varastohuoneessa. Oikeesti. Sä laitat jotain, mä veikkaan, että sä laitat kuitenkin jotain torcheja sen viereen. Tuu nyt käymään. La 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 la. La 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 la. Älä laula. La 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 on a soft define zoom. Se stalkkaa. Mulla pysyy vähän kauempana. Mulla pysyy vähän kauempana, kun sä käydät sen. Jätkä laittaa pressure plate. Mission impossible, kävele täällä sisään. Löytäkö TNT? Joo, mä defusasin sen. Bomb has been defused. Bomb counter terrorist win. Ai, täällä on reikä. Ei! On. Ei! Ei sitten. Isässä oli reikä. Ei. Noniin. Joo, mun asialliset jutut. Nyt tehdään pelikommentaryä. Lagista pelikommentaryä. Joo, täällä näin. Let's play Borisong. Ei vaan hei, mitä materiaaleja sä tarvit? Ei taas! Hyvä! Stone. Hyvä! Hei, kuuliks ton räjähdyksen? Toi oli paras räjähdys. Tiedätkö miten se räjähti? Kato, tuu kattoo. No. Sama kuin se on karkki. Niin, tuu niinku, kato, mä raksasin tässä. Mä just käännyn kattoon tänne, missä kävelee. Se tulee täältä silleen, mä räjähdän. Se menee veteen räjähtään. Tiedätkö mitä creeperi tekee, kun se räjähtää vedessä? Se ei griiffaa mitään. Se räjähtää tekemättä block damage. Oh my gosh, eiks mä oon viisas? Mut siis, ihan paras juttu. Niinku, se ei ollu idiootti creeperi, se oli niin älykkäin tekemällä tolleen. Se oli paras. Mä tein 2 täkkiä stone brickkejä täällä. Älähän lagaile. Käy kerään puuta. Mulla on oikeestaan paljon se tarvitsi ja minkä väristä. Mulla on nimittäin 11... Osaat sä tehdä näitä hopper-systeemeitä lisää? Mä en osaa tehdä hoppereita. Tarvitsä puuta chesteihin? Meillä on chesteja item chestissä. Arkku ja arkus. No, sä teet niinku... sangon, johon on chestin keskellä ja sankojen... Aa joo. Niinku 2 korkeat reunat. Ok. Teet tollasii hopperia, että jaa se siellä oleva, niitä sisällä oleva juttu. Ai niin, se tarvitsee lisää hoppereita, että sä saat tätä systeemiä nopeammin. Tää. Joo, tai siis me tarvitaan. Joo. Koska me halutaan siitä nopeampi. Joo, kyllähän mä voin kohta. Ai vitsi, mä muistan, kun mä tykkäsin Star Warsista ennen, mä muistan kaikkia niitä aikoja. Mä muistan, kun mä kattelin niitä leppoja. Ihan nyt tuli random flashback. Lego Star Wars. Lego Star Wars. Se oli hyvä peli. Jos Lego Star Wars on myynnissä Steamissa, niin mä varmaan ostan sen jossain vaiheessa. Mä oon ostanut, tai siis ladannut sen demon. Se pyöri mun koneelle ihan hyvin, mutta siinä on vain yksi mappi. Mä haluun ne kaikki. Mulla on niin pleikaleekin, mut ne on hajalla. Pyöräskö se munkin koneella hyvin? Totta kai. Mun FPS on vaan 90, mä en oo tyytyväinen. Jumala oot. Bandicamilla on 250, tässä on varmaan joku rajoitus. Niin jos sä oot laittanut sen rajan sinne. Mä laitoin sen rajan 12 tonniin. Aijaa. No ihan sama, alkoi 120. Nyt pois mun ruudulta. Hui! Creeper farmilla. Creeperi griffoo meidän farmia, ties mitä? Mitä farmia, koska mä oon farmilla? Mä
punchasin sitä, niin se hyppäs viljan päälle ja se missä? Riippaus. Elääkö se vielä? Viljan päällä. Tänne. Elääkö se vielä? Et hypi niihin. Sieltä lähti. Sieltä lähti vilja. Creeper hyppy siellä. Eikö oikeesti? Mulla on todistusaineistoa. Kato taakses. Hui vittu on pelottaa. Kato. Kiitos. Niin just joku TNT. Kato, mulla on todistusaineistoa. Kaboom. Niin tota, mä rupen, teekö sä niit hopper-systeemeit nyt? What the fuck? Lähet sä, siis ala sä tekään. Täällä on vitu helmikana. Jonka mä just ruokin vahingossa. Se on maan alla. Haluatko tuo? Ei, se pääsi pois sieltä. Mene takas. Meillä on pöydän siis, alla minikana. Tuu kattoon oikeesti, tuu kattoon. Tuu kattoon. Mä löin meidän minikanan pois pöydän. Äkkiä. Alla. Joo, venä kun mä pääsin tää parkourista läpi. Kato. Näetkö sä? Mitä? Älkää griffaa. Hei, tuu kattoo, mä parkkoudata täällä. Venä mä... Oh, mä feilasin, mä olin helpomman parkkoudin. Voit sä kuvitella, että mä feilasin täällä? Hei, mä en katon nyt. Tuu kattoo. Ei mä farmaan. Anna mulle siide. Mä haluan ruokia mukana. Voin mä vaikka antaa, kyllä mä oon ainakin puolet mitä mulla on nyt. Että mulla riittää. Mulla on oikeestaan... Saat puolet. Mulla on vaan 11. Ei kun anna kaikki. Ei kun mun tarvii plänttää lisää. Joo. No ei ollu kato enempää. Mulla on muuten kano ihan sika vähän eteenpäin nyt. Niin sä leijasit niitä niin paljon. Mä leijasin ne kaikki. Ja ne on mikä on päässyt karkuun sitten. Asia erikseen. Doin doin, yhytään ylös. Se meni ohi. Älä saakeli heitä tänne mikä niitä. Mikä meni ohi? Mitä? Paljon... Älä heittele... Voidaan tehdä kakkuja. Sä tuhlaat tolleen niitä. Hei, tajuut sä? Mä sain 9 stackia tyyliin aina kun mä menen tonne. Ei onks paljon. Siellä kuitenkin vielä niitä? Se on niin paljon, että mä sain nyt taas 6, jotka mä heittelin sinne. Vittu mikä laki. Nyt. Alkaa vituttaa. Nyt on sitten vähän freimejä. Nyt pelataan. Ihan vitutuksen takia nyt pelataan 4x4. Sori vaan kaikki. Ei. Ja kyllä ei, toimii. Mun koneella tuli lagipiikki. Oho. Joo, tässä tulee vitusti. Siis niinku nyt kaikki äänet kuuluu silleen sammaleena. Silleen tiedäkö ratisee, tiedäkö jälkiäänen. Siinä, siinä. Ota. Heitä ota mulle takas. Tähän. En mä pysty liikkumaan. Vittu. Vittu arabi. Niitä hopper-systeemeitä lisää. Mä teen kohta. Mä haluun ne kaiken paskaksi. Okei, kai mä voin vaihtaa sen tekstureita. Kaikki siidit mitä sä saat, niin aina paljon voin... sä oot tehny meille ruokaa. Sen verran, kun siellä on chestissä. Sä oot ihan sekasi. Mutta en mä voi antaa hei kaikki siidejä heti, muuten mä en voi replanttaa. Kato meidän chestit läpi, onks niissä? Tiedätkö mikä siistis Minecraftissa ruohonleikkuri? Minecraft olisi ollut ruohonleikkuri. Jos Minecraftilla olisi ruohonleikkuri. Ai mä kuulin, että jos Minecraft olisi ruohonleikkuri, mä menisin kysyä oikeesti sut, mitä sä oot juonut? Mäkin haluaisin, että munkin Minecraft ei ollut ruohonleikkuri. Hei, katsotaan chi. Okei. Hei, tää on kuortsi. Keskellä on kuortsi. Kasvaa nyt porkkanoita ja vasemmassa reunassa perunoita.
Onks sulla meille tuplaavat? En oo vielä tehny. Tee. Osaatko sä laittaa tuplaaveen? Mä osaan. Osaan. Hyvä. Juu, mä en osaa laittaa tuplaaveen. No riippuu millä lailla. Tuplaaviikin on ainakin 3 erilaista tulee mieleen. Kato näitä quartz-pilareita, onks ne nyt hyvän näköiset? Otatki. Tein 33 leipää. Taas sulle yö. Hei, ne on kokonaan quartzista, ne näyttää hyvältä. Pitäisikö alapuolikin laittaa silleen, että ne on porrasosat on quartzista noitten pilareiden kohdalla? Joo. Mä kuulen zombi. Tein mun oppereita ja teet tuplaavet. Joo. Mä yritän rakentaa. Kuinka monta hopperia? Mulla loppuu koko ajan nää netherslabit. Taas loppu. Tee vaikka... Tee neljä, koska... Neljä... Neljä uus. Hetkinen. 2 uutta konetta on 6 uutta hopperia. Tarkoitatko sä niin? Niin. Joo, mut hei mennään nukkuun eka. Jos et jaksa tulla tänne, sä voit disconnectaa maan sängyssä. Hui hitto, mä pelästyn. Lumen bro. Sä oot hidas ihminen. Ei no. Mä käytän extreme reittiä. Hei tossa jos sä haluut noin. Hei tänne yli. Sieltä. Ota ne. 40 kiitos. Ei bidist. Taas sanon kananmuna. Mä yritän heittää sen aitauksen 360. No älä hirveesti. No niin tuu kattoon tänne aitauksen. Tuu kattoon tänne aitauksen nyt. En mä nyt tuu. Come on. Tullaan. Joo, Venna. Kato paljon siellä on munia. Ne on ollut siellä 2 minsaa. Me ei silti tarvi heitellä. Okei, on siellä aika paljon. Paljon meillä on arkus sitten. Jee, arkus ei oo yhtään. Varo creeperi. Mä voin hoitaa sen. Anna kun mä hoitelen sen. Se pääsee sinne kohta. Se ei kuole noihin, come on! Kato, nyt se kuoli. Niin. Hei kuuntele, älä käytä niitä munia. Mä haluan noita kakkuja. No sä voit tehdä kakkuja niin paljon kuin sä lystäät. Täältä tulee enemmän, mulla on nyt taas stäkki näitä. No laita chestiin aina silleen, että siellä on ainakin stäkki lisää aina. Okay. Syödään vähän kaikenlaista ruokaa. Leipää ja okei, pottuja. No nyt se on. Sitten mä heittelen aina lisää tänne näitä ylimääräiset. Ja siis aina, kun sä vaikka... Tee silleen, että aina puolet kannattaa, tiedätkö, säästää. Käveleks sä siellä pihalla vai onks se creeperi? Mä ruokin täällä kanaa. Hitto. Sain 25 levun. Mä en tykkää, että tässä on näin pienet ikkunat. Tuu kattoo heidän talon ympärys, että onks täällä ketään. Minkä talon? Tähän missä mä oon. Mennä. Creepers gonna creep. I fucking knew that shit. Kusipäitä ne on oikeesti. Mä en jaksa. Nyt mennään ja ammutaan ne kaikki. jotka vielä elää. Tän yön jäljiltä. Mun mielestä niinku nää elää liian kauan. Ja ne ei despawnaa. Miks sä sulatat täällä puulla pottuja? Koska potioneet ei voi sulattaa. Hei, come on! Meillä on puu loppu melkein. No tiedätkö, puuta saa lisää. No mä vaihoin ne kuoli. No mä en tiedä, että sulla oli, oisin mä sitten joo. 2 tähkiä invus, hei 3. No, mulla on inventorissa melkein 2 tähkiä plänkkejä. Mä teet sä nyt niitä hoppereet, kiitos. Juu. Yes, just se on 5 chestiä. Koska mulla oli yksi jo. Oho. Musta tän quartz-paikan voi jättää ihan terassiksi. Oota, hopper.
Sit tiesitkö tommosen dropper? Tai joku tollanen, kai. Mä en oo yhtään vielä selvillä, että mitä se tekee. Niin, mitä sä meinasit talosta? Mä haluun nähdä. Oot zombi jossain. Siis että mä ajattelin, että mä en tee tähän mitään, sulkit noista tilaa. Siis meinaat se, että tässä on oikeesti ovet. Oikeastaan nää näyttää siisteiltä. Mut mä katon suunnittelen. Ei, älä riko. Lopeta. Okei, okay, mä en koske. Ei, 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 se oli parempi toisinpäin mun mielestä. Miksi? Luota muuhun, ovet on helppo vaihtaa. Okei, on toikin ihan hyvän näköinen. Mun kato, mä suunnittelin, että olisi ihan avoin, mutta oikeastaan nämä ovet näyttää paremmilta. Ja siis, mä teen mut terassi avoimeksi. Hetkinen, onks toi terassi, mihin tulee toi lasikupoli? Ei. Vaan toi, missä on noin kaksi pilaria. Tää on terassi. Niin, okei. Niin. Niin joo, totta kai aita on avoin, ei tähän tuu mitään aitaa tai mitään, siis tää on niinku joku Metropolix Kryploliksen aikainen joku, täällä on roskiksia ympäri. Metropolix Kryplorix, mitä? Tuu kattoo terassia, täällä on roskiksia. Mä laitoin roskiksia. Näetkö? Joo. Mut niin, ei saa itse mitään. Mut hei, just oon heittänyt. Heititkö jotain sinne? Kuinka korkean sä teet tästä? Ja meinaaks tää nyt olla ku... Tää on vika. Onks tää nyt sitten kokonaan sand... blocki... stone... brikeistä? Katso tulee eristä ja nää ikkunat tulee tällaiseksi jännyksi. Okei, okay, mä luotan sun, mä vaan menen takaisin. Tekee niitä hopper-systeemeitä. Mutta mä en oikeesti lupaa mitään. No hyvä. Eikö se helpottaa vaan? On joo. No kun tää on eka tää tällänen talo, minkä mä oon ikinä rakentanut Minecraftissa. Joo, hei, kyllä ei haittaa. Okei. Okay. Mulla ei täällä olla edes furnaseita. Mihin kaikki mun chestit meni? Mitä? Hei, mulla oli chestit, ne katos. What? Mihin mä laitoin ne? What the hell? Hetkinen. Miksi ei mulla chestiä? Mulla oli 6 chestiä. Ja nyt ne on jossain. Jos mä laitan jotain hopperia rikon sen. Tee lisää, sullahan oli sitä puuta. Ei, kun mä haluan nyt tietää, mitä niille kävi. What the fuck? Ei ku, ne chestit meni hoppereihin, mä craftasin hoppereita, niihin meni chestit, saakeli. Mut mä tarvin lisää chestiä silti. Tee. No mä teinkin, mä menen hakeen puuta. Sulla on niin pal- sulla oli niin paljon puuta, sä voit käyttää sitä perunoihinkin. Joo joo, mä menen hakkaan puuta. Tästä tulee kyllä ehkä ihan siisti ala. Se on vaan huono juttu Minecraftissa, varsinkin serverillä, kun pelaa oikeesti toisinkaan ja tekee enemmän mielirakennella. Niin että, mitä sitten kun tekee oman talon, sit ei oikein enää mitä rakentais. Alkaa asua sillä, että muuttaa joka päivä. Joka päivä, hullu. Vie kamat aina mukana. Mieti kun perunat farmautuis kokkaatuneen. Mulla kuuluu zombinään, niin mä käännyn... Katon taakse, niin siinä on chicken. Niin siis siellä on terassi varmaan alapuolella asuu zombi. Mutta antaa sen asua. Kiva. Just kun kaivoin sinne.
No siinä oli... terassista läpi tällaisen luola. Siinä oli sen asumisen. Tää onhan täällä on spawner. Oikeesti? Ei. Ei sitten. No syö saatana porkkana. Mä 25 levua. Okei. Okay. Hienoa, että ilmoitit. Noin. Taas lentelin moni, joka meni huutin susta. Kohta mä tuun heittelen sua Ender Pearlille. Me tarvitaan tonea. Mitä tarvitaan? Stonea. Ai joo. Aha, tuolla oli pari stackia stonea perikkäin. Vielä kaksi furnasee. Sä olet trapissa. Sä joudut asuun, sä et saa käsillä kaivettua sitä multaa ikinä, sit sun pitää asua siellä varastossa 4 vuorokautta. Sä oot ihan samaa mieltä vai mitä? Joo. Minkä mä tonnehan mä... Mä laitan nää seuraavat koneet niin ihan tähän viereen vaan, niin se näyttää hienot kun ne on rivissä. Okei. Okay. En kuuntele ihmisten mielipiteitä. Negatiivisia mielipiteitä. Siis ne ei saa osu toisiinsa. Ei tietenkään. Kyllä mä teen 2 väliä. 1 riittää. Se ei riitä. Kun mikään ei osu toisiinsa. Niin 1 riittää, ettei mikään osu, mutta pohjat chesteillä pitää olla 2 väliä. Mitä? Mhm. Eihän. No nähtävästi täällä on tehty silleen. Joo. Joo. Älä nimittele. En mä nimittelekään. No, älä hihittele. Nukkumaan. Hyvä idea oikeestaan. Joo, vielä parempi olisi silleen, että ennen kuin tulee moppeja. Vaan valmistelen tämän. Olin silti nukkumassa sua ennen. Mä yritin sulkea oven sun edestä. Mä sit sulkee ovi. Mä en sulkenutkaan ovea. Mitä karkkii sä syöt? Mulla on hyvä kerää hiekkaa. Miks sä hiekkaa keräät? Miten ne on näitä panttereita? Lasia. Niin tietenkin lasia. Mulla on 35 hiekkaa, jos sä haluut. Hei, tehdäänkö lasi kuitenkin 4 laseista? Ne on parempi oikeesti. Ei siinä. Miksei? Come on. Vanha kunno. No. Näyttää paremmilta paneelit siinä mun rakennuksessa. No, epäilen. Mä oon kiva. Suunnitellut siihen paneelit. No on rakennettu nää niin väärin nää. Jotama. Kohta tulee Sands läpi. Miten niin kohta? En mä tiedä. Niin Sand. Onks niitä jo? Ei Sandista, mutta Sands tonne läpeähän on. No niin, mä teen nyt 4 kone. Tai mulla... Anna joo, Veno. Anna Sandi. Ties mäkin tarvin. Mä en saa niitä. Mä tarvin. Oh, come on. Mutta! Täytä noin millä haluut. Tarvitko se gunpowderia? Mä ajattelin tehdä teidän teetä. Minnekö netherrackki on? Eiku joo, netherrackki on loppunut. Oikeesti? Mhm. Mä voin lähteä mainaa. Joo. Oikeestaan. Väitäks et meillä ei oo chesteissäkään niitä? Täällä on 2 stackia. Joo. Tuo tänne.
tunnelle näihin kahteen. Ei mä oon mitään, mä jatkan töitä. Ihan sama, jää siihen seisoo vaan, kohta ne on valmiita. Älä mä sitä hei kommentaryhmä tai esitet syö karkkia. Hyvä. Ilkeästi sanottu. Oli. Tarkoituksena. Mä en näpä sunkaan. Nom nom nom. Olikin hyvä. Saa ollakin. Saatana täällä. Karkki tekee hyvää hampaillessa. Niin karki tekee kyllä. Tekee paljon. Ne, Jone, karkki tekee hyvää. Vain. Jone, karkki tekee hyvää hampaille. No. Sano hyvästi karjees. Karjees on joku hammastauti. Mitä nyt? Ei mitään. Nyt jos kuuluu mäsitysää, niin mä kyllä syön suu kiinni. Vittu kun mulla on Spotify, niin mä näkisin tuon talon vielä hienommin. Oh yeah. Se on hienon näköinen. Me lahdotaan Miro semmosella, mennään taloon, mä en tiedä millainen sun. Se on hieno. Ah. Oh, tää on. Vartin päätä loppuu. Aa, ollaanko me niin kauan pelattu jo? Apuka, kellokin tulee 6. Mm-hmm. Se on oikeesti taas kohta töihin, vittä. Kamalaa oikeesti. Pitäis vielä päästä pelailemaan vähän Black Opsia. Elämä on. Vedin eilen 2 jätkä älysi 6 feedin Black Opsissa. Mikä on aika hyvä. Meikä pisteli LR:llä menemään. Mulla on hyvä. Siis joo, kyllähän sä teet lasikupolit, tiedätkö, kuitenkin 4 lasista. Mm-mm. Väitätkö? Se on suunniteltu eri. Ihme kupoli sulla. Älä heittele, kun tulee lagia. Mä laitan jostakin chestiin. No ei se tarkoita, siis kyllä sä voit laittaa enemmänkin. Perkelee. Ota tosissas tää paskapeli. Mä sanoin sulle noin viimeksi. Milloin? Tai muistat sä meidän viime maailma? Sä hypit kalliolta siellä. Hei, katsotaan kuolenko mä. Mulla on ne hyvät kamat mukana. Joo, mut mä en kuollu. Paljon. Sieltä tuli hyvä video. Hetkinen! Niin, se oli sitä aikaa ennen kuin mulla oli vielä frappi. Mä löydän stackin Timu. Se maailma, mistä mä löydän stackin Timu-blokkeja meidän chestistä. Stackin endportaali. Sitä, en mä oo koskenut tähän maailmaan. Hei, pelataan tätä nyt taas. Mitä? Jatketaan tässä maailmassa nyt. Tarvitsen lisää, mä voin lähteä hakemaan Netherrack. Mä voin lähteä hakemaan Netherrackia, käykö? Häh? Joo, mä olin väärässä. Kupoli tulee blokeista. Joo, hyvä. Ja nyt sä oot tehnyt varmaan hirveästi lasipaneeleja, vai? Perkele. Vaan 12. No okei, se ei oo paha. Stäkkiä. No järkkää mun hei... Seuraavan kerran, kun sä meet meidän taloon, sun pitää ihmetellä, mikä pääsis siitä kahden palkin lävittä. Minkä palki? Niitä on kahden pylvää. Sun pitää ihmetellä, se on sellainen maaginen voimakenttä, joka on hieman mikroskoopilla näkyvissä. Okei, mä meen. La la la. Haluatko sä, että mä oon mood killeri? Kato. Oota hetki. Näikö se? Mä sanoin väliin sinä. Niin. Moikka heen! Hei silloin, kato, perus mä tuun.
Mitä ei pääse? Joo, hyvänä. Se on meidän kulkuriitti tästä lähtee. En mä tiennyt tosta mitään. Miksi täällä on sika? Siis kai tää niinku karautuu tänne ylöspäin. Karautuuko? Siis kai. Kato. Nyt mä en pääs sinne enää. Sovitaan näin. Mä osaan tehdä sellaista. Tai ainakin tuolla niinku nyt on hyvältä ihan tolleen vaan. Jatka vaan, jatka tolleen. Ei mä tiedä tarviksenkaan, ei sen tarvi karjoutua ehkä. Rakenna! Loppuks on ikkuna. Sittenhän koblesta. Koble-ikkuna. Kukaan ei näe sisälle. Hoho. Jone, tuu käymään ulkona. Kiit. Mulla ei oo kypärää, lol. Mulla on armorit ihan lopussa, lol. Milloin sä uppaat sitten tubeen? Jaa tän video. Ajattelit sä niin montakin kuukautta. No siis video, jos sä oot vielä kattonut, niin mulla on se tapa, millä mä uppaan näitä. Heti kun mun kaikki muut videot loppuun, niin mä laitan pelkkää Minecraftiin lähes päivittäin. Ja muuta, silloin kun mä uppaan tän, niin mä teen sitä jo. Ihan värikäs ruokachesti. Anteeks? Niin mitä? Siis mä otin mikin pois. Niin kuulin joo. Ei mitään mä sit... There is not. Monster yum. Mennäänkö nukkuun näet? Siis jos mulle annetaan 10 minsaa aikaa olla koneella, niin miksi pitääkö sitten sanoa, että 10 minsaa aikaa? Tai sit kun annettu tuntia on 10 minsaa. Niin sulle. Yksi blokki kuartsia. Mä en varma tosta. Häh? Mä en tiedä tästä ikkunasta millainen tää on. Onks tää on nyt kovin hieno? No, mä en tiedä, mutta yksi blokki kuartsia jos tarvit, niin tuolla item chestissä. Ja mä lähden Netheriin nytte. Joo. Oikeastaan mä otan Timumiakan mukaan sinne. Ja sit mä otan kaikki aerompikakset, koska niitä me ei tarvitse täällä. Ja tulee yö, joten mä voin sen nukkua sulle vielä. Jos haluut. Vai? Nuku vai? Onko... Kuinka paljon me niinku tarvitaan sitä Ironia? Eiku sitä Netherrackia? Ei. Kuinka paljon me tarvitaan sitä Netherrackia niinku... Ihan kuinka paljon se on nostakee? Ei oikeesta... Häh? Tarvitaanko me enää oikeestaan paljon? Kuustakee. Onko... No mä lähden nyt. Mä mainan sen verran kun musta tuntuu, että on hyvä. Ja sitten mä palaan rikkaana. Tosin mä nyt on Silk Touch Picki tai Fortune, että me saataisiin lisää kvartsia. Mut ehkä mä en löydä kvartsia. No kun sä voit ihan siitä lähet. No ehkä sä et löydä. Ei sun blokkeja, piti rekon. No niin kun mä rekon. Väitäksä, että läheltäkin löytyy net herrakki? Heti portaalilta. No shit. I was kidding. Ihan nää vanhoja ambientteja niin. Mä teen samalla tähän tällaisen pikku nether huoneen.
Okei, tota se tulee aggressiivisia zombivikmanei. On niin nälkä tällä hetkellä. Tai Eero. Niin, tietenkin. Tässä maailmassa kukaan ei enää nälkää pelaajista. Jaa, ei vai. Se ruokasesta. Se on itseasiassa vähän niitä. Joo. Tee samaan sitä taloa. No. Ei nyt. Siellä on vähän liikaakin ruoka. Sit pitää syödä sitä pois. Siellä on. Eka farmataan 5 vuotta sitten ja nähdään kaikki laavaan. No niin, nyt saadaan farmata lisää. Jep. Tuli tylsää. Vähän niinku maakuan kokoelma. Se on täynnä. Poltetaan se. Kerätään ne uudestaan. No niin, ja väräkä perunaurti väliin. Kiva, kun jätkällä on lomaa. Sä voit tehdä kaikki. Ei se mitään oikeastaan. Mad bro. Mä sinänsä. Sä voit tehdä kaikkea ja sen mitä mun elämään kuuluu. Keksi yksi asia. No. Joo, mä menen kohta syömään. Saman aikaan kun sun tarvii lopettaa vaikka. Paljon sulla oli aikaa? Joo. 5 minuuttia. Joo. Niin keksi yksi asia mun elämässä, mihin mulla on aikaa. Mä en halua sanoa sitä. Jee, mä tein heti herfuonne. Oishan sekin toki älykästä, että meidän Let's Playn osilla olisi sama nimi. Että ainakin, mä en tiedä millä sä oot nimennyt tähän mennessä, mä oon nimennyt Minecraft Let's Play, Vattava ja Jone. Ja sit mulla taitaa lukee siellä Suomi-keskustelu. Jos haluat tehdä samalla nimellä, niin se olisi ihan hyvä varmaan. Mä katson Vattava ja Let's Play. No Java. Tiedätkö mitä me pitäis tehdä näet Heri Jone? Kaikki proving standit ja tämmöset. Ehkä. Eipä haida. Mut en mä sit toisaalta tiiä. Tai sit vois tehdä vaan Nether aiheisen. Moderni. Voidaan tehdä myös Nether aiheinen talo meidän maailmassa. Meidän maailma on paljon turvallisempi. Tosin, jos meidän sängyt hajoo, niin mä en ainakaan osaa sinne. Paitsi koordinaatit. Muistaaks sä millainen seikkailu on tehty sitä? Älä laula. Mä yritän kuunnella blokkia enää niin. Sä oot niin negatiivinen ihminen. Ei kommentoriin kuulu tuolla. Se niinku... Mä en tiedä. Tai niinku mä nimeän tätä Zoom-keskustelu. Chokkina. Zoomi. Niin, uusi Suomi kommentaari. Me puhutaan huva Zoomi. Mun ei on puhun paljon suomen. Ja mitäs toi oli ees? Mun puhun hyvän suomen kielen. Mun ei on Afganistanistan. Hei, mulla on nytten... Toi oli rasismia. Mä palaan takaisin 7 stäkkiä rikkaa paranneet herääkkiä. Aiku kiva. Se on hyvä fiilis, kun tulee takaisin normimaailmaan ja näkee sitä vähän sitä ruohotasannetta, mitä siinä. Oho, mä söin ton leivän nopeasti. Niin näkee se shaibaa. No joo, shaibaa. Ja se kasvaa päällä. Sit kun menee netheriin, näkee sitä punaista shaibaa. Niin, se menee normivalle, näkee se on se läjän shaisse, joka polttaa nurmikolla täällä näin. Ja se näkee, kun joku sylkee jotain punaista nurmikolla, joku näkymätön.
Onks mä näinkö mä tänne? Se näkyvii mulla. Jee! Yeah. Mä niinku pomppasin. Se on aika kiva yhtäkkiä. Mä kuulen ääni, mä aloin selostamaan sillä lailla. Fiilis, kun sä tulet normaalille, näet joku hyvä shaisa kasa, joka käyttää hoppereita täällä sitten. Mä katson näin ympärille. Sä et oo ees täällä. Sitten yhtäkkiä nurmikolla alkaa olla tänne ethän räkki. Hei muuten Jone. Käykö semmonen? Mä en tiedä kuka on järjestelevä ennen sä oot chestien suhteen. Mut mä ajattelin, että jos me tehdään työkalut chesti erikseen. Mun mielestä voidaan tehdä joskus kokonaan varasto. Mut mä en sit tiedä, että kuinka järjestelevä ennen sä oot sen suhteen, että niinku pysyykö se järkässä. Että jos tulee vaan kiire ja dumppaa. Että jos tulee vaan kiire, niin rupee vaan dumppaan, tiedätkö? Ei saa tulla sellaista. Tosi esimerkiksi just Terrariassa... Sitten mä haluan tän Let's Playn päätteeks. Minkä päät? Mä haluan tän Let's Playn päätteeks, niin ensin tää on tää mun Timun miaka, että nyt lähti kannat. Sanoiko se päätteeks? Ai siis tota, joo, tän episodin, joo. Se on hyvä päätös. Mä ajattelin, että kun tää Let's Play loppuu. Koska miten tää loppuu, tästähän tulee 1000 episodia ainakin. Se on ihan siisti. Oi kun riitti. Tota hyvin toi dirtti. Nyt on taas... Sinne meni melkein kaikki kanat. Hyvältä, hyviä uutisia toi jo. Nyt näyttää taas vähän paremmalta. Tää puoli... Ai. Parkour fail. Et heittele niitä munia. Oh! Se on hyvä juttu. Sharpnessi. Sama kuin mä tiesin spy... Hei, mulla on summi, ehkä varo. No niin. Okei, mä derppaan tätä. Kato, riskipeli. Anna, heitä tänne. Mun sharp call, no niin. Nyt pelataan venäläistä rettiä. Ei siis lennä tarpeeksi pitkälle. No, anna sun miekka hetkis. Saat ton. Mä hommaan sen uuden. Se on mun miekka nyt. No niin. Oota, mä teen paran. Mä tekin tää sharp kolmosella. Sinne meni. Oota. Väistä. Mä teen sulle areena, missä... Kato. Mee tonne keskelle. Oota. Siin ois. Nyt sharpesille. Fail. Okei, ei tuhlata kuitenkin näitä siipiä. Toi on hauskan näköistä. Jätkö niinku oksentaa kiveä. Mut näihin, tähän on ihan hyvä tota lopettaa tämän päivänen episodi. Vaadavaa Jonna Let's Playtä. Että tota... Jonne sai Sharpness kolmosen ja sit me derpattiin nähtävästi vähän. Ja oksennuskohtauksen. Että tota... Tilatkaa, tykätkää... Kommentoikaa mitä vaan te on asioita. Ihan miten vaan. Se on mun puolesta moro.